Ja nyt 10 uutiset. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. 50 taimaalaista marjanpoimia on tehnyt rikosilmoituksen ihmiskaupasta Saarijärvellä. Taimaalaiset katsovat tulleensa huijatuiksi marjanpoimintasopimuksessa. Poimijoiden mukaan heille ei jää luvattua palkkaa Suomessa. Marjayhtiön edustajan mukaan minkäänlaista väärinkäytöstä ei ole tapahtunut. 50 taipoimia löi tänään kimpsunsa kasaan tehtyään ensin rikosilmoituksen ihmiskaupasta, josta heillä mielestään on näyttöä. The company said that he got 5 tons. The company told me that he got 5 tons. This is the burley that he got. If he not protest, he will go home with 400 euros. From working 5 weeks non-stop, no holiday, 15 hours a day. Poimijat palauttivat marjayhtiön autot ja peräkärryt iltapäivällä poliisiasemalle. Rikosilmoituksen tekemisessä heitä avusti suomalainen lakimies. Kyllä tässä on ihmiskaupan edellytykset. Tässä on ensinnäkin erehdytetty, käytetty heidän alhaista koulutusasemaa ja riippuvasta asemaa hyväksi, annettu virheellinen käsitys siitä, minkälaiset tulon muodostumismahdollisuudet on. Marjan poimijat tulevat Suomeen pariksi kuukaudeksi noin 3000 euron lainarahalla, joka kattaa matkat, vakuutukset, majoituksen ja autovuokrat. Palkkaa saa, kun velka on maksettu. Nämä kulut on kuitenkin sitä luokkaa, että siinä menee osa aikaa kielata se kulut kassaan ja sen jälkeen rupeaa tulemaan sitä niin sanottua puhasta. Marjayhtiö kiistääkin kaikki väärinkäytökset ja uskoo rikosilmoituksen taustalla olevan SAK:n ja vasemmistonuorten. Nämä vasemmistonuoret hilloo siellä ja käyttävät hyväkseen näitä vähävaraisia poimijoita tuodakseen asioittain esille. Poimijat eivät halua lähteä maasta ennen kuin asiat on selvitetty viranomaistasolla. If any Finns voluntarily work like them and voluntarily say that I am happy to go with 400 euros, we will not complain. Marjayhtiön mukaan thaipoimijat tienasivat viime vuonna keskimäärin yli 4000 euroa. Valtiovarainministeri